No mä oon oikeasti opiskellut lääketiedettä ja sosiaalityötä, mutta en ole palaamassa ainakaan lääketieteen pariin. Että sosiaalityön pariin voin palata, koska mun mielestä niin kun sosiaalityö on jopa tärkeämpi entä lääketiede, koska mä koen, että niin kun monen ihmisen, mä puhun nyt aika henkilökohtaisesta asiasta, niin monen ihmisen niin kun itsemurha liittyy nimenomaan köyhyyteen. Elikkä valitettavasti mun lähipiirissä niin mun ystävä, jonka mä tunsin 6 vuotta, niin hän teki itsemurhan ja hän oli kyllä sillä tavalla aika läheinenkin, että mä muun muassa autoin häntä muutossa ja joskus mä mietin jälkeenpäin, että mun olisi pitänyt niin kuin alan ihmisenä tietää paremmin ja ohjata jotenkin apuun, mutta mä toisaalta sitten kun mietin asiaa, niin mä itse tiedän, että sitä apua ei ole saatavilla. Että jos sulla ei ole mitään akuuttia vaaraa, niin en esimerkiksi ota niin kuin osastolle välttämättä, vaikka olisi niin kuin yrittänyt itsemurhaa. Niin silleen ikävä juttu. Mutta siinäkin taustalla oli nimenomaan ehkä homous, mutta sitten myöskin tämä köyhyys nimenomaan, että hän oli työtön. Sen alan insinööri. Tämä on aika paljon työttömänä. Sitten kaikki tämä sai aikaan sen, että hän hyppäsi junan alle. Mutta mä oon opiskellut kyllä niin kuin lääketiedettä silleen, niin jotenkin mä niin kuin pystyn käsittelemään näitä asioita aika kylmän viileästikin, mutta niin kuin käsittämätöntä. Mutta sen mä oon myös oppinut niin kuin sosiaalityön piirissä, että varsinkin toi, mitä Lapin yliopistossa tapahtui, niin ei niin kuin niitä johtoa tai niitä ihmisiä oikeasti kiinnosta pienen ihmisen asiat yhtään. Se, että on niin kuin vuosia toimeentulotuella sellaisia ihmisiä on Suomessa tavattoman paljon, niin ei ketään kiinnosta. Ja sitten, että jos joku niin kuin vielä sanoo, että mene töihin, niin voi kuuleko, jos töihin vaan mentäis. Varsinkaan jos ei ole mitään tutkintoa, niin voi olla aika vaikea saada mitään töitä ja muutenkin voi olla aika vaikea saada mitään töitä.